Yhden arkiviikon ajan mä laitoin mun herätyskellon soimaan 5 aamulla. Mä halusin tietää, että jos mä saan mun aamuun lisää tunteja, niin tuleeko mun vapaa-ajasta tuottavampaa ja elämästä jotenkin parempaa. Tää johtui siitä, että mua oli alkanut jurppia yksi ilmiö. Ja siitä tää video kertoo. Nykyäänhän kuka tahansa, mistä tahansa voi luoda jotain ja näyttää se kaikille netissä. Ja tehokkuutta luonnollisesti arvostetaan, joten kaiken tekemisen voi myös ajatella tämän tuottavuuden kautta. Mulla on sellainen olo, että tämä saattaa vaikuttaa meidän vapaa-aikaan ja niihin tapoihin, millä me vietetään sitä. Miksi mä kävisin vaan kävelyllä, jos mä voisin harjoitella maratonia varten? Tai miksi mä pelaisin videopelejä, jos mä voisin striimata sitä pelaamista netissä ja tulla kuuluisaksi? Tai miksi mä vaan hankkisin jonkun lemmikin, kun mä voisin hankkia söpön koiran, tehdä sille Instagram-tilin ja sit se tulisi kuuluisaksi, mä saisin hirveästi rahaa sille. Me heitettiin mun kollegan Toivon kanssa sellaista läppää, että me tehtiin videopelien kansikuvista sellaisia tosi höperöitä suomalaisia versioita. Ja sitten kuvan käsittelyohjelmalla muokattiin se näyttämään sit oikealta kannelta. Me ei tietenkään voitu jättää tätä vaan tällaiseksi meidän väliseksi vitsiksi, vaan nämä mun someaikaan virittyneet aivot alkoi heti miettiä, että miten tästä saisi tuotteen. Mä tein sieltä tietenkin Instagram-tilin ja typeryyksissäni lupasin, että sinne tulee uusi kuva joka päivä. No sit mun päiville kävi just niin kuin te varmaan arvaatte, että mä tuun töiden jälkeen kotiin, niin sen sijaan, että mä jotenkin loikoilisin ja nauttisin elämästä, niin mä käytän suunnilleen tunnin tuollaiseen vapaa-ajan työhön. Koska totta kai jokaisesta vähänkin hauskasta asiasta pitää tehdä työprojekti. Mä halusin kuitenkin jatkaa sitä tällaisena tuottavana ihmisenä olemista, vaikka mun aika ei tuntunut riittävän ihan kaikkeen siihen, mitä mä halusin sen yhden päivän aikana saada aikaiseksi. Et eihän mä voi joka iltaa olla sen Photoshopin ääressä. Mut sit mä löysin yhden mahdollisen ratkaisun. Mä olin lukenut aika monesta eri mediasta, miten nykyään on joissain piireissä trendikästä herätä 5 aamulla. Ja iso syy tähän trendiin on tällaisen johtamisguru Robin Sharman kirja 5 AM Club, ota aamut haltuusi ja kohenna elämääsi. Ilmeisesti monet uskoo, että jos sä heräät 5 aamulla, niin sä voit tulla muita ihmisiä tehokkaammaksi. Toki asiantuntijat muistuttaa, ettei unesta kannata tinkiä. Niin tavallaan mä vähän epäilen, että se aikaisin herääminen olisi se ratkaisu, koska eikö silloin jokainen, niin kuin vaikka postin jakaja tai aamuradion juontaja, olisi suuri voittaja ja menestyjä. Vai onks ne jo sellaisia? Näissä tän Sharman ohjeissa, jotka mulla on tässä auki Taloussanomien sivuilta, toi aamun eka tunti 5-6 on NS-voittajan tunti. Ja sen aikana pitäisi sit vaikka harrastaa liikuntaa, meditoida yms. Mua ihan hirveästi kiinnostaa toi meditointi. Mut mitä jos mäkin herään 5 ja siirrän nämä mun mainitut henkilökohtaiset projektit sinne aamuun sen iltapäivän sijasta, niin olisinko mä koko päivän sitten tuottavampi? YouTubekin on täynnä videoita, joista aika tehokkaan oloiset ihmiset esittelee näitä niiden 5 AM rutiineja. Joten kokeillaan. Ihan ekana aamuna herätessä mulla oli oikeastaan oudon pirteen olo. Mä luulen, että ehkä mun kroppa on jotenkin ollut tajunnut vielä, että mitä tapahtuu, joten se ei osannut edes olla väsynyt tohon aikaan. Aamutoimien jälkeen mä ryhdyin heti hommiin ja tein sen päivän Instagram-julkaisun meidän tilille pois alta. Tämä oikeastaan alkoi aika hyvin. Tavallaan mä ymmärrän tässä sen, että onhan toi kiva, että sä oot niin kuin NS-voiton heti aamuun. Nyt kun mä tuun töistä kotiin, niin mun ei tarvi enää murehtia sit meidän Instagram-projektista. Tsiikatkaa tätä. Duunis eka. Tätä ei oikein tapahtunut aiemmin mun kohdalla. Niin. Mä en tiedä, että tuntuuko musta siltä, että mä nyt oon jotenkin voittaja, mutta tässä mä voin niinku myöntää, että kun mä tuossa aikaisemmin aamulla näin noita niinku muita työkavereita, niin kyllä mä olin vähän sellainen ollut, että jaa, että niinku, tervetuloa tänne hereillä olevien maailmaan, että mä oon ollut täällä jo monta tuntia. Että vähän sellainen, niinku, että ikään kuin mä olisin saanut jotain hölmöä itsevarmuutta siitä, että sitten kun mä sanon tolleen, niin mä kuulostan ihan, kuulostaako aika kusipäiseltä. Tokana aamuna mä päätin kokeilla kirjoitushommia heti aamusta. Yritin kirjoittaa yhtä esseetä yhdelle yliopistokurssille, joka mulla on kesken. Mut kirjoittaminen 5 aamulla oli paljon vaikeampaa kuin mä olin luullut, joten mä päätin katsoa vaan vähän telkkaria. Suomen aamu-TV:t ei ole vielä alkanut, niin mä katson tällaista
France 24, mikä löytyi jostain kanavapaikalta 90. Ainoa kanava, miltä tuli yhtään mitään tässä kohtaa. Mistä sitten tulee tällainen niin kuin kauhea himo tehdä jotain tosi tuottavaa? Mä haluaisin tietää, että onko se vika vaan mussa vai onko tämä oikeasti joku laajempi ilmiö. Aika monien artikkelien jälkeen mä sitten löysin tällaisen yliopiston lehtori tohtori Hanna Vehmaksen, joka on tutkinut nimenomaan tätä vapaa-ajan, erityisesti liikunnan sosiologiaa. Eli musta tuntuu, että mä näen nykyään hirveästi kaikkia mahdollisuuksia olla ikään kuin tuottava sen sijaan, että olisin niin kuin rehellisesti ihan vapaa-ajalla. Ja sä oot tutkinut sitä, että miten suomalaiset harrastaa ja miten me vietetään sitä vapaa-aikaa. Niin onko se vaan minussa vai onko tässä jotain viitteitä myös tutkimuksessa, että se on tällainen yleisempi ilmiö? Joo, ei ole vaan sinussa. Joo, tuottava. Se on yksi näkökulma tulla tähän. Mutta se on ehkä enemmänkin sitä, että meillä on tällä hetkellä sellainen tilanne, että meidän niin kuin tämä työn ja vapaa-ajan tämmöinen perinteinen niin kuin selkeä raja-aita on hämärtynyt. No mistä se sitten johtuu, että se vapaa-aika on muuttunut tälleen projektiluontoiseksi? Viime vuosina, vuosikymmeninä erilaisista syistä ja varmaan yksi keskeinen syy on nimenomaan tämä informaatioteknologinen ja tänä päivänä tämä digiteknologian murros. Että ei enää ole niin tarkkaa raja-aitaa, että mikä on työtä ja mikä on vapaa-aikaa. Niin nyt sitten tavallaan niitä työmäisiä toimintoja ikään kuin siirtyy sinne vapaa-ajan puolelle. Tämä on niin kuin yksi syy, mistä syystä sitten niin kuin koetaan, että ikään kuin siellä vapaa-ajallakin pitäisi niin kuin tehdä sitä työtä. Kun sitten myöskin suomalaisten ihmisten vapaa-ajan määrä on tavallaan niin kuin lisääntynyt. Ja ikään kuin meissä sitten vellos kuitenkin se semmoinen protestanttinen eettos, että laiskuttelu on pahasta ja ahkeruus ja aktiivisuus ja semmoinen toimeliaisuus ja aikaansaavuus on hyvästä. Niin siihen vapaa-aikaan aletaan yhä enemmän ja enemmän myöskin tuoda semmoisia työmäisiä erilaisia projekteja ja hankkeita. Kolmannen päivän kohdalla alkoi vähän paljastua se, että mä en taida olla luonnostani tällainen 5 aamulla voittajahenkilö. Jotenkin se väsymys alkaa kasautua, koska mä en ole nukkunut tarpeeksi. Niin nyt nämä niin kuin uudet erikoistunnit 5-8 aamulla, niin ne menee multa ihan hukkaan. Mä oon kyllä hereillä, mutta mä en pysty tekemään mitään. Mä en tiedä, olenko mä yrittänyt kääntää mun unirytmiä liian nopeasti vai mikä siinä mättää. Mutta sitten on myöskin tämmöinen niin kuin sosiaalinen ympäristö, niin kuin sosiaalinen normisto. Meissä on kuitenkin semmoinen kulttuurinen mentaliteetti, että ikään kuin semmoisella ahkeruudella se oma niin kuin lainausmerkeissä taivaspalkka on saavutettava. Tässä kohtaa tämä kokeilu saa sen kivan nostalgisen sävyn, että mulla ei olisi varmaan lukioaikojen jälkeen ollut tällaisia finnejä, minkä mä oon nyt saanut. Mun mielestä on upea. Ja mä kiitän tästä näitä huonosti nukuttuja öitä. Kiitos 5am Club. En sano tätä terapeuttina, vaan ihan niin kuin ihmisenä ja yksilönä, että varmaan jos niin kuin vapaa-ajasta alkaa tulla liian stressaavaa, niin ehdottomasti kannattaa niin kuin pysähtyä hetkeksi kuuntelemaan, että missä kaikessa on järkeä, vaikka se toisaalta onkin niin kuin mukavaa, ehkä se semmoinen tavoitteellinen tekeminen. Niissä amerikkalaisissa vlogeissa, missä herätään 5, niin aina kehutaan, miten hienoa herätä katsoa auringon nousua. Niin mä tajusin, että tämähän on Suomessa vähän erilaista, koska aurinko nousee joskus 8. Se Robin Sharma suosittelee tähän tottumiseen 66 päivää. Vaikka mä saisin oltua jotenkin tehokkaampi jatkamalla tätä tapaa, jos mä olisin jo 9 valmis nukkumaan, niin se johtaa silti siihen, että mä olisin eri rytmissä muiden mun elämän ihmisten kanssa. Ja tässä on niinku mitään järkeä enää. Mut mä varmaan luovutan jo nyt. Tänä aamuna mä torkutin. Eli mä oon looseri. Nyt mä oon kokeillut siis viikon työpäivien verran tätä 5 heräämistä, niin voi kyllä varmaan sanoa, että mä en taida olla voittaja. Ehkä osa meistä vaan on tällaisia, että on isot halut tehdä kaikki asioita, mutta ei
juurikaan halua luopua niistä tietyistä nautinnoista, niin pitkistä illoista ja aamuunista. Et jos tällainen 5 aamulla herääminen sopii sulle, niin onneksi olkoon. Hieno juttu. Mutta jos taas ei sovi, niin tervetuloa mun uuteen kerhoon.